Hei, mun nimeni on Mervi Niemi, tulen Vehkojan apteekista Hyvinkäältä ja toimin siellä proviisorina. Tässä esityksessä tulen kertomaan teille siitä, kuinka ikääntyminen vaikuttaa lääkehoitoon. Kerron myös siitä, mitä tulee huomioida, jos on lääkehoito ja aikoo autoilla, ja lisäksi kuinka lääkkeet ja alkoholi sopii yhteensä. Kaikkien meidän olisi hyvä huolehtia lääkitystiedoistamme ja pitää lääkityksistä lääkityslistaa. Lääkityslistaan on hyvä kirjata kaikki käytössä olevat lääkkeet. Huomioithan myös, että kirjaat sinne itsehoitovalmisteet, rohdosvalmisteet ja vitamiinit. Lääkityslistan laatiminen on helppoa. Lääkityslista on saatavilla netistä osoitteesta apteekki.fi, tai sellaisen voit noutaa myös omasta lähiapteekistamme. Lähiapteekissasi voidaan se laatia sinun kanssasi yhdessä. Pidä mahdollisuuksien mukaan lääkelista aina mukanasi, kun menet lääkäriin tai lähdet matkalle. Huomioithan, että myös lääkelistasta on hyvä kertoa läheisillesi. Kannattaa myös kertoa, missä sitä kotona säilytät. Onnistuneen lääkehoidon kulmakivenä on omien lääkkeiden tunteminen ja oikea käyttö. Kuulostaa varmasti helposti näin sanottuna, mutta lääkityskokonaisuutta tulisi arvioida säännöllisesti, joten lääkärin vastaanotolle pitäisi päästä vähintään 2 vuoden välein. Ikääntyessä lääkehoitoa vaativat pitkäaikaiset sairaudet usein lisääntyvät. Käytössäsi voi siis olla monia lääkkeitä. Oikein toteutettuna useiden lääkkeiden käyttäminen on kuitenkin turvallista. Ajantasainen lääkityslista auttaa myös tässä. Jokaisen lääkkeen käyttäjän olisi tiedettävä, mitä sillä omalla lääkehoidolla tavoitellaan. Näistä asioista voidaan keskustella apteekissa tai lääkärin vastaanotolla. Jokaisella käytössä olevalla lääkkeelläsi tulisi olla käyttötarkoitus. Sinun tulisi tietää, otetaanko lääke säännöllisesti vai kuurina. Onko se pitkäaikaiskäytössä vai tarvittaessa käytettävä. Lisäksi sinun tulisi tietää, että onko lääkelistalla olevat kaikki lääkkeet edelleen tarpeellisia. Jos sinulle on esimerkiksi määrätty verenpainelääke, tiedätkö, mitkä ovat sinun tavoitearvosi? Onnistuuko verenpaineen mittaaminen kotimittarillasi? Jos et ole varma, mitä lääkehoidolla tavoitellaan, tai et osaa vastata minun edellä esittämiin kysymyksiini, kysy asiaa lääkäriltä tai apteekista. Me farmaseutit ja proviisorit tapaamme asiakkaita paljon useammin kuin lääkäri. Tapaamme asiakkaita keskimäärin 3 kuukauden välein. Apteekissa onkin hyvä mahdollisuus kartoittaa sinun lääkehoidon onnistumista ja tunnistaa siinä ehkä esiintyviä pulmatilanteita. Tähän avuksi on kehitetty lääkehoidon onnistumisen tarkistuslista, jota kutsutaan LOTAksi. LOTTA-lista on kohdennettu kotona itsenäisesti asuvien 65 vuotta täyttäneiden lääkkeiden käyttäjien lääkehoidon riskien kartoittamiseen. Listan avulla iäkäs voi itse tarkistaa lääkehoidonsa onnistumista. Sen tarkoituksena on kannustaa ja aktivoida iäkästä oman lääkehoitonsa omatoimiseen seurantaan. Tarkistuslista Lotta kannustaa myös ja aktivoi omasta lääkehoidosta huolehtimiseen. Iäkästä ohjeistetaan ottamaan yhteyttä ensisijaisesti hoitavaan lääkäriin, jos lääkehoidossa havaitaan ongelmia. Yhteyttä suositellaan tarvittaessa ottamaan myös apteekkiin. Me apteekkilaiset autamme sinua tässäkin asiassa. Apteekissa voidaan yhdessä täyttää LOTTA-lista. Kuinka sitten ikä vaikuttaa lääkehoitoon? Ikääntymismuutosten vuoksi iäkkäät ovat keski-ikäisiä herkempiä lääkkeiden vaikutuksille ja haittavaikutuksille kuin nuoremmat ihmiset. Ikäännyttäessä elimistö vanhenee,
Lääkkeiden vaikutukset saattavat muuttua. Aikaisemmin sinulle sopinut lääke ei välttämättä enää olekaan paras vaihtoehto. Pitkään käytössä olleesta lääkkeestäkin voi ilmetä uusia haittavaikutuksia. Iäkkäät saavat yleensä tyypillisinä haittavaikutuksina huimausta, lihasheikkoutta, suun kuivumista, ummetusta tai sinulla voi olla tokkuraisuutta tai väsymystä. On siis todella hyvä tarkkailla omaa vointia ja lääkkeiden vaikutuksia. Tekemistäsi havainnoista voit kertoa meille apteekkilaiselle tai lääkärillesi. Iäkkäillä etenkin aivot ovat herkät. Veriaivoesteen läpöisevyys lisääntyy, mikä johtaa korkeampiin lääkeainepitoisuuksiin keskushermostossa ja näin keskushermostovaikutukset yleensä lisääntyvät. Erityisen herkkiä ovat iäkkäät, joilla on keskushermostoon vaikuttavia sairauksia, kuten Alzheimerin tauti tai Parkinsonin tauti. Haasteita lääkehoidon onnistumiselle aiheuttaa myös se, että kukin vanhus vanhenee omaa tahtiaan. Tällöin lääkehoidon yksilöllinen tarve korostuu. Nykytutkimusten valossa iäkkäiden lääkehoitoja tulisi entistä enemmän hienosäätää jokaisen yksilön elimistön toiminnan mukaan. Ikääntyminen siis aiheuttaa elimistössä useita lääkkeiden kulkuun ja vasteeseen vaikuttavia muutoksia. Ikääntymismuutosten vuoksi iäkkäät ovat keski-ikäisiä herkempiä lääkkeiden vaikutuksille ja haittavaikutuksille. Myös lääkkeiden aiheuttamista haitoista toipuminen on iäkkäällä hitaampaa. Kaikki lääkeaineet poistuakseen elimistöstä kulkevat joko maksan tai munuaisten kautta. Ikääntyminen vaikuttaa myös maksan ja munuaisten toimintaan. Myös muihin toimintoihin tulee muutoksia ikääntymisen myötä. Maksan verenkierto ja ensikierron metabolia heikkenevät. Munuaisten verenkierto heikkenee. Sydämen lyöntivoima heikkenee. Verenkierto heikkenee. Suoliston liikkuvuus hidastuu, jolloin voit saada helpommin ummetusta. Myös mahalaukun tyhjenemisnopeus hidastuu. Ikääntymisen myötä elimistön nestemäärä myöskin pienenee, jolloin vesiliukoisten lääkeaineiden jakautumistilavuus pienenee. Solutason muutoksia voi tulla myös, jotka vaikuttavat lääkkeiden vasteeseen elimistössä. Ikääntyneen lääkehoidon avaimina voidaan pitää sitä, että valitaan mahdollisimman turvallisia ja tehokkaita lääkkeitä. Vältetään turhia lääkkeitä. Pyritään välttämään ikääntyneille sopimattomia lääkkeitä. Ja tässä apuna on nykyään Fimea 75 plus tietokanta, jossa on yli 500 eri lääkeainetta, joita tulisi välttää yli 75-vuotiailla. Yhteisvaikutuksia aiheuttavia lääkkeitä tulisi myöskin huomioida, koska samanaikaisesti käytössä on yleensä monta lääkettä ja niillä voi olla yhteisvaikutuksia. Eli toisin sanoen, seurataan tarkasti lääkehoidon hyötyjä ja haittoja. Meillä kaikilla on paljon käytössä myös itsehoitolääkkeitä. Me apteekkilaiset autamme sinua itsehoitolääkkeen valinnassa. On hyvä muistaa, että mikä sopii nuorelle, ei välttämättä sovi enää varttuneemmalle. Koska lähes kaikilla ikääntyneillä munuaisten toiminta on heikentynyt, niin ongelmallisia ovat silloin lääkkeet, jotka heikentävät munuaisten toimintaa. Esimerkiksi tulehduskipulääkkeet. Ja myöskin sellaiset lääkkeet, jotka kertyvät elimistöön, heikentyneen munuaistoiminnan seurauksena ovat iäkkäällä vasta-aiheisia. Näitä on itsehoidossa muun muassa närästyslääkkeitä, allergialääkkeitä ja antasideja. Väsyttävät kolmiolääkkeet voivat heikentää toimintakykyä ja altistaa kaatumisille. Näitä on itsehoidossa myytävät yskänlääkkeet, jotka sisältävät kodeiinia sekä matkapahoinvointilääkkeet.
Miksi sitten alkoholi vaikuttaa ikääntyneeseen paljon voimakkaammin kuin nuorempaan? Keho muuttuu ikääntymisen myötä entistä kuivemmaksi. Ja tästä syystä ikääntyneet ovat alttiimpia alkoholin haitoille. Myöskin lihasmassa pienenee vanhenemisen myötä ja sitä myötä myös veden osuus pienenee. Ja munuaisten ja maksan toiminnassa tapahtuu heikentymistä. Nämä ovat kaikki asioita, jotka tulee ottaa huomioon alkoholia nautittaessa. Joidenkin sairauksien ja lääkityksien yhteydessä olisi terveyden kannalta suositeltavaa käyttää alkoholia vieläkin pienempiä määriä tai pyrkiä täyteen raittiuteen. Lääkkeellä ja alkoholilla voi olla yhteisvaikutuksia, vaikkei lääkkeitä ja alkoholia käytettäisiinkään aivan samanaikaisesti. Seuraavassa osassa tätä esitystäni käyn läpi hieman lääkkeitä, joita tulisi välttää alkoholin kanssa. Apteekissa jaetaan tällaista tietopakettia. Eli tämän tietopaketin nimi on Tiesitkö tämän lääkkeistäsi ja alkoholista? Se on opas ikäihmisille. Alkoholi on arkipäiväistynyt elämänmenossamme. Usein juomme pitääksemme hauskaa tai juhlistaaksemme jonkun merkkipäiviä ja jonkun hienoa onnistumista. Etenkin 65-74-vuotiaiden alkoholin käyttö on lisääntynyt. Alkoholin kohtuullinen käyttö, kuten satunnainen saunaolut tai viinilasillinen aterian yhteydessä, ei yleensä vaikuta lääkkeiden tehoon tai aiheuta haittavaikutuksia. Seuraavana käyn läpi muutamia yleisiä lääkeaineita. Ja tämän seuraavan luettelon tarkoituksena on auttaa sinua selvittämään, onko käyttämilläsi lääkkeillä mahdollisia yhteisvaikutuksia alkoholin kanssa. Tässä ovat todellakin yleisimmät esimerkit, ei siis kaikki mahdolliset lääkkeet. Ja noudata lääkkeiden otossa aina lääkärin tai apteekin ohjeistuksia. Tarkista aina viimeisin tieto lääkkeen pakkausselosteesta, apteekista tai lääkäriltä. Allergialääkkeenä käytettävä setiritsiini on todella yleinen. Hoitoannoksilla se ei voimista alkoholin vaikutusta, mutta sen kohdalla kuitenkin suositellaan varovaisuutta. Monella teistä voi olla käytössä metformiini, diabeteslääke. Se ei sovi yhteen alkoholin kanssa. Kipulääkkeenäkin käytettävä asetyylisalisyylihappo ei sovi myöskään yhteen säännöllisen alkoholin käytön tai samanaikaisen alkoholin käytön kanssa. Parasetamoli, kipulääke, ei sovi yhteen alkoholin kanssa. Statiinit, joita käytetään kolesterolilääkkeinä, eivät sovi yhteen säännöllisen alkoholin käytön kanssa. Myös joskus joudumme käyttämään lihasrelaksantteja. Niitä ei myöskään voi ottaa alkoholin kanssa. Matkalle lähdettäessä voi olla tarvetta matkapahoinvointilääkkeelle. Ne ei myöskään sovi yhteen alkoholin kanssa. Mirtatsabiinia käytetään nykyään paljon mielialalääkkeenä, kipukynnyksen nostamiseen tai unettomuuden hoitoon. Alkoholia on vältettävä tämänkin hoidon aikana. Monilla voi olla sydänlääkkeenä nitroja. Alkoholia on vältettävä, koska verenpaineen haitallinen lasku voi olla seurauksena. Jos joudut käyttämään unilääkkeitä, huomioithan, että ne eivät sovi ollenkaan yhteen alkoholin kanssa. Myöskin verenpainelääkityksen kohdalla on syytä noudattaa varovaisuutta nautittaessa alkoholia. Jos joudut käyttämään jotain vahvempia kipulääkkeitä, kuten opioideja, ne eivät sovi yhteen alkoholin kanssa. Joillakin antibiooteilla, kuten metronidazolilla, on antabusreaktio käytettäessä sitä alkoholin kanssa. Tämä tarkoittaa sitä, että sinulle tulee todella huono vointinen olo. Jos sitten juhlat lähestyvät ja on syytä olla juhlatuulella,
on hyvä varmistaa aina apteekista tai lääkäriltä, sopivatko sinun lääkkeesi yhteen alkoholin kanssa. Eli jos on tarve nauttia lasillinen kuohuviiniä, niin aina on hyvä varmistaa, sopiiko se yhteen alkoholin kanssa. Seuraavana käymme läpi vähän, miten liikenteessä on syytä ottaa huomioon, jos käyttää jotain lääkkeitä. Lääke voi vaikuttaa sinun suorituskykyysi liikenteessä. Varmista aina apteekista tai lääkäriltäsi, onko sinun lääkkeelläsi sellaisia vaikutuksia. Huomioithan, että lääkkeiden aiheuttamaa väsymystä ja tokkuraa ei yleensä itse pysty arvioimaan. Ikä vaikuttaa meihin myös kuljettajina. Iän myötä askel lyhenee, näkökyky muuttuu, sairaudet kertyvät, kognitiiviset toiminnot hidastuvat ja toimintakyky heikkenee, mitkä kaikki vaikuttavat meidän ajosuoritukseen. Vastuullinen ikäkuljettaja ei lähde rattiin, jos vointi on huono, huimaa, heikottaa tai rinnassa on tuntemuksia. Lääkäri arvioi sinun ajokykyäsi säännöllisin väliajoin, eli ajoluvan uudistamisen yhteydessä. Joka toinen suomalainen käyttää päivittäin lääkkeitä. Monet niistä saattavat heikentää käyttäjän suorituskykyä liikenteessä. Lääkkeet vaikuttavat ihmisiin moni eri tavoin, ja vaikutusten ennustaminen on vaikeaa. Lääkkeen ottamatta jättäminen voi toisaalta olla suurempi riski kuin lääkkeen käyttö. Monissa lääkepakkauksissa on punainen varoituskolmio. Punaisella varoituskolmiolla merkityn lääkkeen käyttäminen saattaa heikentää käyttäjän liikennekelpoisuutta merkittävästi. Punainen varoituskolmio ei kuitenkaan tarkoita sitä, että autolla ajo olisi lääkkeen käyttäjältä ehdottomasti kielletty. Yksilökohtaisten erojen lisäksi muun muassa lääkkeen annos ja käyttöaika tulee huomioida. Kolmiomerkillä on kaikesta huolimatta oikeudellinen merkitys. Tällä tavoin merkittyä lääkkeitä käyttäneen henkilön voidaan katsoa olleen tietoinen lääkkeen mahdollisesta väsyttävästä vaikutuksesta. Liikennejuopumuksesta voidaan tuomita myös lääkeaineiden huumaavan käytön perusteella. Vaikka lääkkeessä ei olisi punaista varoituskolmiota, se voi silti väsyttää. Varmista asia aina apteekista tai lääkäriltä. Erityisesti lääkehoidon alkuvaiheessa monet lääkkeet saattavat heikentää suorituskykyä. Riskialttiita työtehtäviä ja ajoneuvon kuljettamista kannattaa välttää ainakin muutaman vuorokauden ajan hoidon alussa. Lääkärin määräämiä annoksia ei tule omin päin muuttaa tai suurentaa. Autoa ei tule ajaa, jos tuntee vähänkin väsymystä tai tokkuraa. Pienikin määrä alkoholia voi merkittävästi lisätä lääkkeiden väsyttävää vaikutusta. Lääkkeiden yhteisvaikutukset voivat olla liikenteessä haitallisia. Tämän takia kaikki käytössä olevat lääkkeet on hyvä mainita lääkärille, kun hän määrää uutta lääkettä. Ja tässä auttaa myös se, jos sinulla on laadittuna se lääkityslista. Uusi lääke voi lisätä aiempien lääkkeiden väsyttävää vaikutusta tai suorituskykyä heikentävää vaikutusta. Jos käytössäsi on useita punaisella varoituskolmiolla merkittyjä lääkkeitä, voi niiden yhteiskäyttö aiheuttaa voimakasta väsymystä tai tokkuraa. Seuraavana käyn läpi lääkkeitä, joilla voi olla autoilukykyä heikentävää vaikutusta. En myöskään tässä käy läpi kaikkia lääkkeitä, vaan nämä on valittu niiden käytön yleisyyden perusteella. Masennuslääkkeitä käytettäessä on huomioitava, että ne heikentävät autoilukykyä. Masennuslääkkeet voivat merkittävästi parantaa potilaan suorituskykyä pitkällä ajanjaksolla, mutta hoidon alussa eräät niistä saattavat väsyttää ja heikentää reaktiokykyä. Tämä kannattaa huomioida jopa 2 viikon ajan siitä, kun lääkitys aloitetaan.
iäkkäät ovat erityisen herkkiä alkuvaiheen vaikutuksille. Myös verenpainelääkkeet voivat heikentää suorituskykyä liikenteessä. Ne voivat aiheuttaa huimausta, heikotusta tai väsymystä. Lääkkeen vaikutuksia on hyvä seurata ja autolla ajamista kannattaa välttää myöskin silloin, kun verenpaineen hoito on juuri aloitettu. Diabeteslääkkeet voivat myöskin heikentää autoilukykyä. Ylimäärä insuliinia aiheuttaa verensokerin liiallisen laskun, mikä jo lieväasteisena heikentää suorituskykyä. Varovaisuutta liikenteessä on syytä noudattaa aina, kun diabeteslääkitykseen tehdään muutoksia. Huonossa tasapainossa oleva diabetes on myöskin este ajoneuvon kuljettamiselle. Joskus joudutaan käyttämään yskänlääkkeitä. Yskänlääkkeet sisältävät usein myös alkoholia ja väsyttäviä lääkeaineita. Kolmiomerkinnällä merkittyä yskänlääkettä käytettäessä lääkkeiden annosteluun kannattaa kiinnittää erityistä huomiota. Joillakin meillä on epilepsia ja joudumme käyttämään epilepsialääkkeitä. Näissä useimmiten on punainen kolmio, mutta ne eivät useimmiten vaikuta ajokykyyn. Epilepsialääkkeen käyttäjän on kuitenkin aina hyvä neuvotella autolla ajamista oman lääkärinsä kanssa. Toisin sanoen, aina kun lähdet rattiin, arvioi oma suorituskykysi. Ja huomioithan, että älä aliarvioi lääkkeiden vaikutusta suorituskykyysi. Tarkista aina, onko lääkepaketissa punainen kolmio. Lue aina tarkkaan pakkausseloste, varsinkin silloin, kun saat lääkkeen ensimmäisen kerran käyttöösi. Varmista lääkkeen vaikutus ajokykyyn joko apteekista tai lääkäriltä. Jos sinulla on mitä tahansa lääkityshuolia, voit aina kääntyä apteekin puoleen. Apteekista voi aina kysyä lääkkeistä ja niiden oikeasta käytöstä, esimerkiksi silloin, kun olet ostamassa lääkettä, tai voit tulla kysymään asioista, myös jos et ole tekemässä mitään lääkeostoja. Sinun on hyvä varmistaa lääkäriltä tai apteekista, miten hyödyt aina kyseisestä lääkkeestäsi, mitä käytät. Huomioithan, että olet ymmärtänyt saamasi ohjeet oikein. Osaatko käyttää lääkettäsi oikein? Onko lääkkeellesi joku annostelulaite? Osaatko käyttää sitä oikein? Oletko tietoinen siitä, mitä haittavaikutuksia sinun käyttämälläsi lääkkeellä on? Apteekit tarjoavat myös maksullisia lääkityksen tarkistuspalveluja, jossa apteekin asiantuntijat käyvät läpi lääkityksesi ja voit keskustella mahdollisista huolistasi. Eli ota yhteyttä rohkeasti siihen lähimpään apteekkiisi. Jos sinulla on lääkityshuolia, voit kysyä apteekistasi, onko heillä mahdollista saada Anja-annosjakelu käyttöösi. Se tarkoittaa annosjakelupalvelua. Eli annosjakelupalvelussa saat säännöllisesti otettavat lääkkeesi kätevästi annospusseissa, aina kerrallaan 2 viikon lääkkeet. Huomioithan, että tämä palvelu on maksullinen. Mutta siinä on paljon hyötyjä. Se on turvallinen. Siellä karsitaan turhat lääkkeet pois ja lääkkeiden yhteisvaikutukset tarkistetaan. Se on helppoa. Pussista näet heti oikean ottoajankohdan ja oikeat lääkkeet ovat siinä pussissa. Se on myöskin sinulle taloudellinen. Säästät rahaa, koska lääkevaihdot ja lääkekokeilut onnistuvat ilman hävikkiä. Muistathan, että apteekkilainen auttaa aina. Kysy rohkeasti farmaseutilta ja proviisorilta lääkkeistä, kun asioit apteekissa. Ja muistathan, että älä kieltäydy itsehoitovalmisteen neuvonnasta. Käytä aina vain luotettavia tietolähteitä, kun hankit tietoa lääkkeestäsi. Aiemmin esitelty, tiesitkö tämän lääkkeestäsi ja alkoholista opas ikäihmisille, on saatavana kaikista Suomen apteekeista. Se löytyy myös netistä. Kiitos.